No joo. Okkena mä näin loman jäljiltä, niin miltä se puu ajo maistuu. Kävin minä vappuaattona vetorenkaat vaihtamassa, sen verran on kuiten töitä tehnyt tälle viikolle. Vappupäivä, eli eilinen päivä meni sairastaa. Sairaana sautaa vielä. Ääni on hävöksissä. Niveliä kolottaa vai kuumetta ei. Eilen oli kuumetta, tai sillä oli kuumetta silloin vappuaattona illalla. Ja sekä perkele kävi. Liian pitkä tuurinvaihto ollut. Virrat sammunut nosturissa. Siin. Eilen yritin tosiaan niitä paitoja ja lippiksiä tehdä, vaan ei sitä tullut mitään, kun ei jaksa. Ei jaksanut. 4 paitaa, kun minä painoin. 3 niin onnistunutta lippalakkia. Yksi meni tuota. Tai se ensimmäinen tietä, niin sehän nyt oli koekappa. Mitenhän tämä toimii, tämä laite? Viime viikon perjantaina viimeksi. Anna vaan tuon. Joo, Elvillä ei tullut tuota tosiaan vilimattua. Siinä oli sitä. Siinä oli sitä tuota juttukaveria koko ajan. Niitä näitä höpäteltiin. Katsotaan, pitääkö tuota mitenkään paikkaansa tuo aika. Päällikkö päivällä on öljyt vaihto tuohon riipukkeeseen. Niin kai se tuntuu, niin kai se ikinä ajanut nosturia. Voi kauhean, tämä on ihan outo. Mulla on niinku uutuuden viehätystä. Alako oikein huimaan varmaan. Saa muistaa silloin, kun alako puu ajoa, niin se on uutuuden viehätys. Uutuuden viehätys, ja sä vähän niinku huippasi päästä. Joo, juontopuitahan sitä pitää ajella, ei sitä oo. Oot tuota siimekseen mittaa asia. Siimekseen ei ole paljon asiaa, joo. Nyt ei voi pinoja moittia, kun itse on ollut tekemässä. Tää on ihan sitä moittia, mutta en
tiedä vaikuttaako se mitään. Komia on keli, mitä on 10. Niin en minä kahtonut autossa mitä se pannut kottoa lähi, niin 10 astetta oli. Köökin ikkunassa. Asemalle pitäisi käydä yksi reissu ainakin viemässä. Pitää katsoa miten. Voin tietää meneekö tämä huonommaksi. Koska te varmaan Kottinissa on jääkko sanonut, että en minä lähde. Eikä hän jää. Enää makkoilemaan, mutta on tosiaan viikko. Viikko kohta makko. No! No miten niitä nyt tippuu joka kohdalla? Levillä oli ihan okosti porukkaa tosiaan. Jaane lähti kumpi, kato. Levillä oli tosiaan hyvästi porukkaa. Ei mitään tungosta, ähkytungosta ollut. Semmoinen sopii. Ei tarvinnut yksi istuskella, kun johon niin meni. Aina oli joku raatikaveri. Olipa pari tuota semmoista, jotka on videotakin kahtonut. En kysynyt, oliko seuraajia, mutta... Osasivat puhua asioista, mitä on video loppu. Höpötellyt, niin... Pakko katsoi uskoa, että ovat seuranneet. Terveisiä vain. Terveisiä vain, niin missähän ne oli, kun ne jostain Keski-Pohjanmaalta, mistä ne on. Se kööri. No, täällä miettii. No taasko siellä joku poikki menee? Joo, kyllä näkee, että on kelirikko aika joka paikassa, kun leikko tuli. Ja siellä koneita näkyy melko paljon pikiteen varsin. Alkaa kohta olla ja sen verran, että alkaa vähän niin kuin hillihtää. Hillihtämään tätä vauhtia. Pankotaan meillä on tuolla etuasennus. No.
saan minä tosiaan pari kuvaa otettua niistä valmiista puseroista ja lakista, niin pitää tuohon laittaa niitä näkyviin. Kato vaan, päätin, että niitä tuohon hukku tulta nyt pois, kun se ei käänny. Paijosta jätin se sen Insta-logon pois. Ei se kun se ei oo se Instagrami oo tuota se ykkösjutska, niin minä jätin sen pois. Parin paitaa minä sen kerkesin laittaa vaan. No niin, onneksi tuli semmosia maanantaa kappaleita niistä. Ne minä pidän itellä. Tää tulee ihan originelli punainen YouTube-logo vai siihen. Lakkeihin tulee vaan valkokehyksinen teksti siitä. Se näkyy se laki omaa väriä siitä keskeltä. Ihan tuli semmoinen semi-ookko. Vähän työläs painaa ne lakit. Mutta kyllä niitä saa pikkuhiljaa tekkiä. Muistinko minä tätä vaakata? Ei kyllä mitään haju. Semmosta, kun olen saanut kuitenkin jotain aikaiseksi, mutta vähän ollut niin kuin vuoden potilla. Oli niin pirun tukkonen olo hita, ja se oli pakko jotta yrittää tekemistä, että vähän liikkuu, että limakalavot alkaa vähän liikkumaan. Niin alkoi sitä tulla räkkää, kun vähän sen tuota vähän aikaa touhusi siinä. Vai ei, se meni niin voimat heikoksi, että en sitä jaksanut seisolla ja yritti vähän aikaa seisata. Sen verran, että painaa niitä paita, niin ei enää alkoi jalat niin tärräämään, että se oli istumaa alettava. Sillä oli YouTubessa tosi Appalakki oli kiitoksia vaan Appalakille täkäämisestä, niin niin sieltä löytyi taas uusi seurattava kanava. Se oli semmonen kuin mikä oli Farangin elämä Taimaassa oli. Maaseuvulla asuu suomalainen ukko, oli se Bangkokin yläpuolella. On se mukavan lepposa ja rauhallisen näköistä siinä eläminen ja touhuaminen. Jos kun saas pari sataa tuhatta euroa, niin löysää rahaa, niin lähtisi välittömästi muutamaksi vuodeksi. Lämpimiin maihin makoilemaan. Mä voin laittaa tuon kuvauskenttään sen täkätä tuota sen kanavan tosiaan. Niitä tuli katsottua varmaan 10 videoa eilen. Ja tänä aamuna tirpasin semmoset 12 tunnin yöunet, niin sehän loppui uniin jo 8 jälkeen aamulla.
kerkesin kahtomaan jonkun pätkän ennen kuin töihin lähtö oli. Hyvin säilyy paino näissä puissa, kun täällä varjossa on. Tämä ei ihan äkkiä katoa nämä lumeet näistä. Eikö se riitä puhua? Lyhyeksikö se meinasi ikään? Tuntuu kyllä oudolta lastata. Kuuden päivän jälkeen tämä on vähän semmoista. Pitää vaan niinku odottaa, että mitä se tekee seuraavaksi, kun ei. Se on niinku kesäloman jälkeen, niin jotta kuivaa kuusta, kun alat lastaamaan, niin se tuntuu nyt ikinä oppuunosturia käyttää. No viime syksynä silloin ajettiin tosiaan kesäloman jälkeen, niin kuivia kuusia silloin, kuusitukkia. Niin tuntui, että ei niitä saa kyyttiin tosiaan. Tuo etulaita on kyllä vähän alemmas. Ei hirveästi, mutta vähän. Korina alakan olla. Kutakuun, että se on sileän näköinen. Nipun päälle. Oi. Silviisi. Oi. Siltä, että ne oli joten vinksi ne ketti. Tuli puoli puikkaria kerrallaan tyhjäksi. No niin, sinnepä tietenkin, minne muualle. Köhö.
viime yönä se melko lailla yskitti ja ryviitti, mutta en minä oikeastaan käynyt. Aika hyvin minä nukkoin. Ei kyllä aamulla ollut yhtään väsynyt olo. Heräli kyllä muista, kun minä yöllä kävin herneellä, kun tuli joku kahden yskän puska, mutta samantien kyllä nukaan heti. Hillitä höpötte. No, nyt kun kaikki haavat nousee tuolta matkasta, mitä katkottiin tuolta pinon pohjalta pois. Henkilöauto nyt kohta alkaa kesärattaat vaihtamaan. Pitää tosiaan joku päivä odottaa, että vähän niin laantuu tämä olo ja mennä sitä tiedät. Mä lupailin tälleen päivälle mukaan pohjoisiin lunta ja räntää, vaan ei sitä onneksi tullut. Kolarissa oli satanut vettä, kun johtaja oli sillä käynyt. Pitää joku päivä tuossa odottaa sitä nyt. Jotta vähän paranee tämä olo, niin jaksaa. Jaksa alkaa touhua. Vittumainen vaan, kun se tulee niin kaikki nivelet, niin kyynärpäät ja polovet ja olokapäät ja nuo, niin tulee niin kippääksi, että ne tuntuu niin kuin puukkoa työnnettäisiin tuonne. Vaikka muuten jo tuntuisi on sillä, että pystyisi touhuamaan, vaan tulee nivelet niin kiviä. Se on tympää. Ennen kaupassa kuitenkin kävin mutka Suomen puolella, niin kävin niitä huppareita viimeksi postin. Jää silloin ennen sitä levireissua, tai unohtui silloin, kun ei viihän. Niin tuntuu, että pitääkö välikuolema ottaa, kun kaupasta käveli auto. Missä se oli? Eikö tuolla se oli tuo haapa? On sille yksi sullin pätkä. Aivan nämä tuonne laittaanko sinne on vähän. Takaa laita alempaa. Joo, tähän laitettiin tosiaan pinnotetut talavirenkaat pantiin kesäksi alle, kun ne jäi silloin. Mistä ne muuten jäi? Onpa nämä yli. Jääköhän ne siitä, mikä meni syksyllä silloin, kun se vanhaa mersu vaihtoon, niin siitähän ne taas jää. Niin, joo. Että pyöritellään nuo pois, ja kehtaa niitä, mitkä tässä talave oli alla, ne tehas asenteiset nuo kutjärit, niin ne jää kuitenkin vielä täyspintaiseksi, ja niillä
on ajettu kuin lumikelillä ja mitä sillä ajettiin, 60. Paljonko ne mittarissa nyt? On ne 67-8000. Ei ne ole kulunut paljon mitään. No niin. Niin, otettiin ne pois. Tehdään se uudet pränikät tuota. Vetorattaat. Onko ne joko hamaan rungolla ne taittaa olla, vaan... mutta ne on semmoset niinkö... ykköspintaset, elikkä... Tai ykköspinnotettu se pinta, että se on... Ei niinkö rungot ei hirveen vanhoja, ei pitäis olla, en oo kyllä kahtonut vuosilukuja niistä, mutta... Ei nyt 10 vuotta vanhoja kuitenkaan, mutta ja rungot olla noissa. Mikähän se on se pinnottamo, mikä se tekee täällä, niin se on joku däkki. Däkki Nord tai joku semmonen. Joku semmonen se oli se pinnottamo, tällä minä en tiedä missä pää se on. Siikaamassa. No ei pitäisi se kiinni, vaan se vaan käy. Oi. Siikaamassa öökalla, joo. Oho. No mitä se nyt? Kuivu, mutta taas tuo hissiin runko. Oikka! Mennäänpä tuo stand by me tilapää. Oikka auhe, tuntuu niinku sitten osaa kävelläkään, kun... Paikat on niin kippä. Ja peruuttamalla pinolle ja vielä väärälle puolelle tuolta. Enku mistä napis tuosta. Väärälle puolelle vielä heti ensimmäisenä työpäivänä. Lomaan jäljiltä. Stop. Jaa, se meni taas tuon järven. Hui kau! Vallan maini. Se voi sanoa, että se oli just. Nää oikeat kierrokset sinne. Ei tuu harakiria niin sanotusti. Mutta eihän siinä puita ottus. Ketinkien pää. Oi. Polovi vähän otti osumaan. Maanantaina käyttiin tuota. Lumilauvalla laskemassa vielä.
Siinä vähän sen. Mä tuin tehdä niin vaijan näköinen tuo auto. No vielä auto on pikkusellissa. Törmänä provi. Mä vien vähän pienemmän. Ei jaksa alkaa tuolla lasia pesemään. Mahdollisimman väillä liikkeellä. Otetaan tältä ylältä suosiolla, niin se ei. Meikäläisen tuurilla niin kuitenkin olisi lähtenyt pyörimään. No nyt siinä on. Nyt siinä on semmoinen sopiva. Numeroita ei tarvi meillä välittää nyt, kun ne... Ajetaan Suomen puolelle. On vähän tosiaan joo semmonen maanantaa fiilis meininki. Ymmärtää sen se. Aivan oot tuota täydessä terässä. Tässä on siellä enemmän tätä kertin kehällä kuten. Kuitenkin se jäi huomioon. Vaan on kalliiksi, on mennyt levillä hinnat. Varsinkin tuota... Jos rinteeseen meinaa lähteä, niin... Se on aikuiselta, niin... Mennee 100 €, jos kamppeet pitää ottaa, jos ei omia vehkeitä. Mulla itellä on kuitenkin kamppeet, niitä ei tarvitse tuota. Vuokrailla mun päivän lippuihin, niin... Mulla oli kahden päivän lippu oli. En muista mitä se sen maksoi. Eurossa. Ja enkä ruvunnuissakaan, kun minä vaan maksoin. Sitten katson tuossa hallilla, kun tuli johtajan kanssa puheeksi. Että paljonko maksaa lippu, minä tuon henkilö muista ja rupesin siinä kahtomaan. Se oli päivän lippu, niin 51,5 € aikuisen. Oliko se yli 12-vuotiaana. Ja kamppeita vuokraa, eli niinku tämmönen settihinta, niin se oli 40. Mitä se oli? Oliko se kuin 46,5? On kova, kovat on hinta. Kylläpä tirisee vesi puista. No ruokahan nyt on aina kallista ollut. Tunturikeskukset ja nyt jonkun eron tietenkin nousu. Ainakin tämä juopottelupuoli sitten. On kovia ohinnat. Ronkeloja sitten ihan
tuoppiin, niin 8,5, 8,30, 8,70, miten niin oli niitä hintoja. Tsekkiläinen olut oli 11,50 kyllä oli. Sillä niissä on, että ymmärtäähän sen tieten. Sovittaa tuota. Ja nyt ei tarvi laittaa kaukoseen. Vai ymmärtäähän sen tieten, jos pitää tuota vuojojen tulos yrittää tehdä. Milloin ne lokakuussa aukeaa ja nyt 25, eli 7 kuukaudessa. Tuota 12 kuukauden tili tehdä, että saapin maksettua tuota vuokrat. Sehän osahan tietenkin on kiinni niistä paikkoista kesäin. Tää tonne ruskaa asti. On puista tuvattu. Pölyinen, niin eipä ainakaan tuota. Sen takia alan ryvittämään kovin hirveästi. Näin kyllä sitten onnessa virta alkaa olla mikissä vähän, kun tuota näkyy nopeasti vilikutta. Niin onhan se selvä. Näilläkin pitäisi tehdä tuota tai joten olosuhteiden pakosta, niin pitäisi yrittää tuota 12 kuukauden tili tehdä 7 kuukaudessa. Hintahan pitää olla. Mitä melekosi. No mistä se? Mitä muista kaikkia nappuloita. Tää ei mulla vilikku enää oo päällä. Panin tuota vilikut pyörimään tuosta perusta. Hyvin se, ei se mitään kerralla se tuli tuohon, mutta onko enää nyt tuota kärryn perisettä, että minne se meni, kun vähän alkoi täällä puolessa välin pinnaa, niin aloitti tuolla pinon kuppessa, niin piti käydä tää eessä sitten. Semmonen. Minäpä tuota ala vähän juokasemaan vettä tuossa. Kuuntelemaan musaa vaikka. Vähän rauhoittuu tuo kurkku.